Jes! Valmis. Toi tohon noin ja sitten kyljetään tuota. Niin, mutta on ne hanskat. Tuossa on niin nostohanskat. Nostohanskat siitä otetaan. Ahvenet pois. Kato. Vielä tulee sieltä jotakin nestettä, kun se on hyvää. Ehkä me huomenna otamme semmosen tämän mittaisia. Se oli ensimmäinen koku. Oi! Oi. Tahtoo unohtua. Kintas. Aadalle annamme tuosta. Okay. Yes. Nyt ne on eri makuisia. Minä panen siihen erilaisia. Oi, no se oli. Eikö se meni tuonne viinikellariin? Tässä on nyt kokeiluksi paljon mauste. Miksi mausteita? No, maku herpaintuu joskus. Jes. Se vaan. Jessu. Sori Vilhelm, mitäs siinä?